Lumet on satanut maahan ja joessa on taas kovat virtaukset. Mä kävin tässä viime viikolla pari taimentärppiä, mutta ylös asti ei tullut mitään. Yksi soutaja on tuolla kaukana. Aika on noin 3 tuntia. Käymään 3 paikkaa läpi heittämässä tässä ja kokkeilla saa taimen. Mennään ensin tähän Hartaaselän puolelle. Tuohon Toivoniemen kärkiin. Kävin toissakin paikassa kalassa tänään ja sen verran pakkasta kuitenkin. Ei nyt ole varmaan kuin aste 2. Piti laittaa monofilisiimat Kelalle, tai vaihtoin Kelan, missä on valmiiksi paikallaan. Punottu meinasi jäätyä tuohon Puolalle. Ja sittenhän siellä alkaa kerää jäätä noihin vaparenkaisiin pikkuhiljaa, niin pakko heittää monofilille. Aletaan tästä heittelee. Heitellään tässä nyt joku 1,5 tuntia. Katsotaan, että onko tällä semmoisia aktiivisia kaloja. Jos ne ottaa, niin ottaa. Ja sitten jos siellä on semmoisia, jotka ei ole syönnillä, niin niitä nyt on turha heitellä, kun ei ole aikaa kovin pitkään. Mennään sen jälkeen katsomaan tuo Tuiran väylä, joka kääntyy tosta. Ja sitten M-väylä, joka on tuolta seuraava. Ja sitten siellä on vielä, onko se Pokkisen väylä se yksi vielä, mikä siellä on, mutta se on matala ja siinä, no voissa sitäkin kalan saada, mutta ei mennä sinne asti tänne. Taletaan heittää tästä tuota virran reunaa. Mä laitan GoPron päähän. Mä en pysty tällä kuvaamaan samaan aikaan. Viime viikolla tässä heittelin ja kävi kalaa kiinni. Mä pääsin karkuun. Nyt on kala. Nyt on kala. Nyt on. Jes. Irtos. Ja se oli alamittainen. Se oli joku 40 ehkä. Ei se mitallinen olisi ollut. Tuohon se kävi lyömässä. Onko vähän tylsät koukut? Mä vaihan kyllä paremmat. Taimenen kanssa kannattaisi laittaa 2 uistinrengasta tähän, niin silloin siinä on enempi semmoista joustoa niin sanotusti. Se ei pääse sitten repimään sitä irti. Tuossa näkyy tuo virran reuna. Se menee niinku tonne. Ja se nappas tuosta reunasta justiin. Siinä on varmaan vähän niinku lepponen olla ja sitten siinä on kuitenkin se virta. Vaihdanpa toinen uisti. Aikaa kertyy jäätä näihin renkaisi. Tässä on lämmitetyt vapaarenkat. Viimeinen heitto tähän, niin sitten vaihdetaan paikkaa. Viimeisellä heitolla uistin pohjaa ja nyt kun meillä on monofilisiimat, niin tää venyy 7 kilometriä ennen kuin... Oh. Joko siima poikki tai sitten se irtos pohjasta. Ei kyllä taisi jäädä viehe sinne. Tästä ei tullut yhtään kalaa. Mä kävin tässä viime viikolla ja silloin heittelin tässä jonkun aikaa. Suurin piirtein tosta viiran reunasta nappas kalaa kiinni ja se pääsi karkuun. Jossakin vaiheessa talavia veet kylmenee oikein paljon, niin ne taimenet kertyy, tai lohikalat, kalat muuten kertyy suvantoihin. Ainakin semmoisen havainnon mä oon tuolla jokialueella tehnyt. Tietenkään mä en tiedä, onko tässä sama, mutta voisi kuvitella, että ne hakkee kuitenkin tavallaan semmoista lämmintä paikkaa sieltä. Ja tuota, tähän jää tämmönen matalempi alue, missä saattaa olla jotakin kalaa, en tiedä. Mulla ei tosiaan ole 1,5 vuoden kokemus täältä Oulujoelta, niin tää on vähän tämmöistä hakemista vielä. Ensimmäistä syksyä vasta kalastan tässä, niin ei ole paljon mitä kertoa. Seuraavaksi lähdetään tästä tuonne tosta ylöspäin. Siellä on tuo toinen paikka, M-väylä, eikä Tuiran väylä nimeltään. Ja
mennään sieltä heittämään. Mulla kävi sielläkin kiinni kala, se oli ehkä sekunnin pari, mutta pääsi karkuun. Ja siellä ei tainnut muita havaintoja olla. Nyt se hylje on taas tuossa. Tossa. Saa sitä heittää uistetta. Tuhina kuuluu. Mä kuuntelin aikaisemmin jo. Vähän niin kuin se olisi kuulunut tuolta takkaa. Ja sitten mä en nähnyt sitä kuitenkaan. Mutta... Joo, siinä on hyvä syy poistua paikalta. Hylje on ajanut kaikki kalat. Katsotaan mihin se menee tuosta. Ja... No, ei se kuitenkaan tuonne. Tuolla on. Tuolla mä en ole nähnyt tuolla umpiperässä sitä. Tuohan normaalisti, missä nyt on vesivirtaa tuolta, niin siellä normaalisti ihan kesällä normaaliveellä, kun ei juoksuteta, niin sehän on semmonen matalikko siellä, kivikkonen matalikko, missä ei oikeastaan mitään kallaa edes. Se vähän tylsän näköinen kesällä, kesälämpimilläkö ei oo paljon satanut, mutta nythän se on ihan kalapaikka, mikä siellä on. Mutta toivottavasti hylje ei sitä tiedä. Mä en tiedä nyt mihin se hävisi tästä. Tossahan tuo on. Kyllä tää paikka on varattu hylkeelle, niin mä voisin lähteä toiseen paikkaan. Tuo on varmaan alueen tehokkain kalastaja kuitenkin. Joku sanoi, että se on koko kesän pyörinyt tässä ja voihan se olla, ketä on. Syytetään hyljettä, jos ei tule kallaa, mutta me lähdetään nyt tuon. Kyllä tämmöiseen kaupunkimaisemaan sopii lumi hyvin. Nämä on kohtalaisen rumia nämä rakennukset yleensä. Tommonen valkoinen kuorute, vähän niin kuin näissä koivuissakin. Vähän tasoittaa tuota harmautta. Täällä on ehkä pikkasen miedompi juoksutus nytten, mitä viime viikolla on. Ei ole niin kovaa tuo kuohu. Se on kalantulon kannalta varmasti parempi. Ne on ehkä lähempänä tässä tuota pohjapatoa. Viimeksi mä lensin tässä selälleen, kun mä menin tähän rantaan. Tää nyt menee varovasti, ettei kaajuta. Tämähän on täynnä taimenta nyt, kun se hylje on tuolla toisella puolella. En minä tiedä. Siinä olisi tommonen rinne, mikä pitäisi laskea alas. Alashan pääsee, mutta ylös voi olla hankalampi päästä. Taitaa mennä tuosta kohta. Siinä on tommosia... Muutamia mäntyjä, eikä ole heti kiviä tuolla vastassa. Yeah. Hyvä. Just näin. Tuonnehän mä saan tuon ämpärin. Tää on tuommoinen väri. Tää on tämmönen kesäinen ja iltarusko. Eikö se ole hyvä tähän hetkeen? Häh? Keskellä päivää talvella. Vähän sulatellaan noita vapaarenkaita. Tässä heittelin nyt kolmessa kohdassa vähän eri uistimilla. Ei tullut tärppiäkään. Tuosta viime reissulla sain tärpin. Mä olin tuolla toisella puolella, mutta tuo on niin jyrkkä tuo ranta. Siellä kävi kalaan kiinni. Ja siinä ei ole yhtään tämmöistä samanlaista, missä pystyisi kävelemään niin kuin tällä puolella. Niin mä en sinne mene edes kalastaa. Jos mulla kalaa tarttuu kiinni, en mä saa sitä mitenkään rantaan tuolta. Mennään vielä tuonne mutkaan, missä tämä haarautuu. Eli tuolla on tommonen kapiampi puro ja tuosta menee tuonne Hartaanselän puolelle. Heitellään tosta vielä tuo alue ja sitten mennään tuonne seuraavaan väylään. Joku jättänyt uistin.
Ei. Ei tullut tärppejä edes. Mitä? Ei tullut tärppejä edes. Tultiin tähän kolmanteen paikkaan. Viime reissulla viikko sitten mä en saanut täältä tärppiäkään. Ja sitten mä olin tuolla toisella puolella, kävelin siltä takas tuota siltaa pitkin tuolta, niin joku pappa sanoi, että joo, sit oli joku sanonut 3 kiloisen tästä, missä mä nyt oon. Ja sitten mä olin lähes pois, niin joku oli tuossa tuohon, tuli kalastelemaan. Kyllähän niitä on kaloja siellä ja ne nyt ei aina ole syönillään vaan. Vähän tuosta talviikkalastuksesta tähän väliin äkkiä, eli ei kannata ehkä punottuja siimoja käyttää. Ne kerää jäätä, kun tuo monofiilikin kerää jäätä, niin punotut siimat, ne on ihan tukossa heti. Ja sitten se jäätyy sinne kelan, sinne puolalle. Jäätyy se siima, kun sä rullaat sen sisälle ja sitten alat heittää, niin se ehtii jäätyä sinne. Tuo monofiili ei pääse samalla tavalla jäätymään. Ja sitten kannattaisi valita semmonen vapaa, missä ne siimarenkaat olisi isompia. Tuossa jikivapaassa, mikä mulla tuossa on, niin siinä ne on aika pienet. Ja silloin ne kerää tosi nopeaa jäätä siihen. Ja silloin sitä joutuu useammin puhistelemaan. Tuommoinen kankainen havas. Voisi kuvitella, että jos mä kerran kastelen sen ja nostaa ilmaa tällainen, niin se jäätyy pystyy. Se ei ole hyvä kumihavaaksinen ehdottomasti. Tuo on kalalle ystävällinen, tuommoinen pehmeä kangas kuitenkin käytännössä, mutta sitten jos se kerran kastuu, niin sittenpä se ei oikeastaan ole niin ystävällinen. Eli kumihavaas kannattaisi olla. Ja kalat todennäköisesti aikaisempien vuosien kokemuksella, mitä nyt pystyn sanomaan, mä en täällä niin paljon ole käynyt. Niin en tiedä miten täällä on, ja varsinkin sitten kun juoksutellaan ja välillä ei juoksuteta. Jotenkin nyt on juoksutukset kestänyt pitkään, mutta normaalitilanteessa niin tässä ei todellakaan ole kaloja, missä nyt on. Eli se mitä mä nyt muistelin takavuosilta, mä oon taimenta kalastanut tuolla Taavalkoskeen suunnilla, niin samasta semmosesta joen mutkasta, missä virta lähtee takaisin, tulee niin sanottu akavirta. Se jää sen vaahto kellumaan, vähän niin kuin tässä rannassa nämä. Siinä oli samassa paikkaa 3 taimenta ja siitä ylöspäin 2 kilometriä. Mä kalastelin koko ajan ja mistään ei tullut mitään. Ne oli yhdessä semmosessa paikassa, missä mihinkään toisessa virta pysähtyi. Ja se oli toukokuuta. Oli niinku jäät lähtenyt, kylmä vesi, ja ne oli niinku talavehtinyt ne kalat siinä. Eli talavella ne löytyy miedommasta virrasta. Nythän tämä vesi ei ole niin kylmää vielä mitä talavella, mutta on se jo kylmää. Mutta en tiedä miten täällä sitten, miten se sitten menee. Tuossa pitää vähän kokeilla. Mutta tästä kun mennään joulukuulle, tammikuulle, jos tämä joki on auki, niin kyllä ne on tuolla miedommassa virrassa ne kalat siinä vaiheessa. Mut mä alan nyt heittelemään. Mäkellään tuota löytöuistinta, mikä siitä löytyy, ja kokkeillaan sillä saa kalaa. Jos sillä ei tuu mitään, niin vaihdetaan sitten tuo pystypilikki tuohon siimon päähän. Omaa tekoa sillä ei ole tänään tullut tärppejäkään. Onkohan tuo oksa vai onko se joku lohi ylös alas? Kävä äkkiä vilkas. Se on nyt tuossa sillan kohdalla. Katsotaan mikä se on. Ja kyllä se on kuollut lohi. Aivan mätä lohi. Hyi. Alkaa olla vapaa jäässä. Ei tästä tule mitään tästä hommasta ennen. Se jäi tänään kalaa saamatta. Tänään jäi kyllä kalaa saamatta, ei tullut kallaa. Mulla tuli ongelmia tuo kelan kanssa lopuksi. Tuo jäätyy tuosta vapaasta tuo yli miehenrengas. Ja sitten kun mä vapautan kelalta sangan, monofiilisiima, siinä on muistia niin paljon, se hyppää sieltä. Ja sitten se on semmonen sotku tulee joka kerta, menee hankalaksi tuo kala. Joka heitolla, se heitosta jää ehkä puolet. Se jää semmoinenkin lyhyeksi, kun joutuu heittämään sillä, että sulla on toinen käsi
pitää siimasta kiinni, kun se heti kun sangaa aukaset, niin sieltä hyppää semmoisia löysiä kierroksia. Vähän alkaa olla harmaja keli. Viikko sitten satoi yhtä lailla ja ei tullut kalaan kallaa. Silloin sato vaan vettä. Tulee kuitenkin lunta. Kelasta vielä sen verran, kun tämäkin kela mikä mulla on. Tää on maksanut 50 senttiä aikoinaan. Oikea hinta on varmaan, on se 10 ja 20 euron väliin, mutta ei oo minkään hintainen kela. Se pitäis, kannattais öljytä, puhistaa ja öljytä. Ja nyt kun lähdetään pakkasella kalasta, niin se ei alkaisi jäätymään se kela. Tuokin on varastossa ollut 10 vuotta, aika vähällä käytöllä, niin siinä on on vähän ne öljyt ja rasvat siellä kelassa, mitä sattuu, ne kannattaisi sieltä huoltaa. Hyvä ilma on kyllä, en mä tiedä onko tää kovin hyvä. Paljon nätimpi olisi semmonen vähän keton lämpöinen etelätuuli ja ei sataisi ollenkaan ja aurinko vähän paistaisi sen ilta-aurinko. Se olisi oikein hyvä. Ja taimenia hyppisi tuossa joella. Vaan ei hypi. Mulla on vielä muutama juttu on, mutta mä en niitä jaksa tässä alkaa selvittää. Mennään edittipöyvän ääreen, mä kerron siellä sitten. No ei me lähetä kotia vielä, käydään tässä Hesburgerin autokaistalla. Hei, onko toi vekejuusto, onko se juustoveke, mikä teillä on ollut? Joo, pistä se ateriana ja sitten laita siihen 111 ekstraa. Eipä muuta. Menneekö tämä käsillä kutsia? Menneekö ees? Kiitos, moi. Moi. Veivattavat ikkunat kaikki. Tää on jostain juoma voinut pyytää ilman jäitä. Kävään parkkitalossa nyt tekevät kaupassa. Katsotaan minkälainen parkkitalo täällä on. Tervetuloa omaan kauppaan. Meikä on omistaja täällä. Porukka on tullut tänne harjaamaan autoja. Se sanoo tuossa tiskillä tuo. Menneekö tuo limukka kädessä vai laitanko pussiin mennessä, että laitan mukiin? Juustoveke burgeri. Mä maistuu ihan normaalille hampurilaiselle, mutta tää on vaan jotakin kasvishöttöä tuo pihini. Saatiin vähän syötyäkin. Aina videolla olisi hyvä tehdä jotenkin ruokaa, mutta kun ei tullut kallaa nyt, niin ei tullut. Ne oli pakko käydä hakkeen autokaistalla. Joku on kehunut sitä tuplakanaa hampurilaista, mutta jos mä en olisi tätä ottanut, niin mä olisin ottanut varmaan sen tuplakanaa tunnan tonne kalahanakanaan munan hampurilaisen. Siinä olisi ollut kyllä kaikenlaista. Mut minä kiitän. Mä lähden käymään kaupassa nyt ja sitten mä lähden hakkeen yhden kirjan ja tennismailan. Voitteko ymmärtää? No, niissä videossa myöhemmin mahdollisesti. Nyt testataan, että kummalla tulee parempi saalis, magneetilla vai vavalla. Saahanko me ahventa, saahanko me dollareita. Katsotaan nyt, miten tässä tänään käy. Mä oon vaihtanut pitemmän narun tähän. Tässä on syvästi vettä. Ja nyt kun me joudutaan ehkä heittelemään korkeammalta kalliolta, niin se ei olisi välttämättä yltänyt pohjaa. Ja varsinkin se, että jos heitään kauemmaksi rannasta, niin silloin sitä narua saa olla. Onko ensimmäinen kala? Oi, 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 oi. Tämmönen uistimi.